Morjesta kaikille. Mun hiukset on aloittanut nyt uuden elämän, mutta uuden elämän on aloittanut myöskin meidän tämän päivän vieras, nimittäin Lauri Late Johansson. Late tunnetaan yhtenä Suomen pelätympänä rikollisena ja myöskin rikollisliiga Natural Born Killersin yhtenä perustajan jäsenenä. Mutta nyt Late on päässyt vapaalle jalalle lusittuaan lähes 20 vuotta elinkautista vankilassa, jossa hän myöskin tuli uskoon. Jos Laten tarina ei ole sulle tuttu, niin sä voit käyttää 10 minuuttia siihen, että tsekkaat ton aika siistin videon Mahdollisuus muutokseen -kampanjasta, missä Lauri kertoo oman todistuksensa. Late on mahtava osoitus siitä, että vaikka sä olisit tehnyt ihan mitä tahansa, niin kuin pyörittänyt huumekauppaa, murhannut ihmisiä, niin taivaan isä on aina armollinen, syli avoinna, valmiina antamaan anteeksi, kun sä vaan käännyt hänen puoleensa. No niin, morjesta Late. Miltä se elämä nyt maistuu? Elämä maistuu oikein hyvältä. Se on hyvä. Mä oon kohta ollut vuoden niin kuin vapaana. Ja siis onhan mulla vielä ehdolla niin vankeus. Se on elinkautisella aina 3 vuotta sitä vapautumista. Käytännössä mä oon siis vapaa. Ja, nyt on kohta vuosi mennyt, eikä ole mitään ikäviä otsikoita tullut. Että siinä on niinku pahan toivoa, että saanut nyt vähän enilleen. Niinpä. Niitä oli paljon semmoisia tyyppejä, tahoja, ketkä odotti, että se Raamattu lentää roskiin ja usko jää niin sanotusti linnan portille, mutta ei jäänyt. Joo. Ja tähän voidaankin itse asiassa palata pikkusen myöhemmin. Mennään tänään niin kuin aika pitkälti yleisöstä tulleilla kysymyksillä. Okay. Niitä on tullut aika paljon mulle. Ja jos olet valmis, niin kelataan tästä ihan ensiksi vaikka tuonne sun nuoruuteen. Eli tuli tämmöinen mielenkiintoinen kysymys, että koetko sä, että sun lapsuudella olisi ollut jonkunlaista niin kuin vaikutusta siihen, että sä päädyit tämmöiseen niin kuin rikolliseen elämäntapaan sitten? No joo, että sitähän on tutkittu, että meidän millaisia me ollaan aikuisina, niin se varhaislapsuus määrittää sitä jonkun verran. Totta kai se vaikutti, kun pienenä tuli selkään niin kuin suunnilleen ekat 2013 vuotta. Että totta kai se vaikutti jotain, mutta enhän mä sitten niin kuin voi enää aikuisena miehenä tehtyä valintoja, niin mä niistä voisi syyttää sitten enää tavallaan ulkoista isän tai kenenkään muun niskaan niitä. Ne on ollut mun omia valintoja, mutta kyllä tietenkin se lähti niin kuin sillä, että koulu ei maistunut ja ehkä se oli merkittävin tekijä, että kun ei ollut semmoista turvapaikkaa. Lapsellehan pitäisi olla koti niin kuin semmoinen paikka, missä se saa olla ja imassa tuli faijalta turpaa ja koulussa hakkasi opettajat, että ei, ja sitten kadulta sitten löytyi sitten kavereita, kenen kanssa sai touhuta ja oli juoppoja ja linnanjätkiä ja sieltä tuli sitten miehen malli. Joo. Kyllähän se on ihan Pentuna totta. Pentuna oli yksi idoli, oli semmoinen jätkä, joka sitten vielä myöhemmin tappoi mun faijan puukolla, Jouni, että hän oli niinku mun semmoinen esikuva Pentuna. Joo, no kyllähän toi kuulostaa semmoiselta. Ostakaa latekirja. Siitä voi olla semmoinen niinku, hyppyponnahdus alusta sitten tietynlaiseen suuntaan. Joo. Joo, mutta hei, itse asiassa useampikin katsoja ja kysyjä oli niin kiinnostunut tuosta sun uskoontulokokemuksesta ja siitä tavallaan niistä syistä, että mitkä sai sut niinku haluamaan niinku muuttaa sitä sun elämän suuntaa, niin haluaisitko sä muutamaan minuuttiin tiivistää tämän sun uskoontulokokemuksen? Joo, mä oon siitä jonkun verran puhunut tuolla tilaisuuksissakin ja sehän lähti jo ihan pentuna Pialavedeltä, mistä mun äiti vainaa oli kotosi. Ja siellä oli uskovat isovanhemmat ja siellä käytiin pyhäkoulua alle kouluikäisenä ja sunnuntaina oli aina radiosta hartaukset kuunneltiin ja isoisä lauloi virsikirjasta mukana ja piti olla hiljaa, ei saanut liikkua. Ja mä lauloin jopa Pialaveden kirkossa 6-vuotiaana, niin Suvivirttäkin mä muistan, mitä laulaa ikinä otan.
siellä kylvettiin jo se siemen silloin, ja äiti oli uskossa, ja ei sehän sitä koskaan tuputtanut eikä mitään, mutta iltarukoukset luettiin, ja Tarmias ole suojana ja niin poispäin, ja kirkossa käytiin jouluna ja pääsiäisenä ja muutenkin. Ja sitten koko ajan on ollut, aina mulla on ollut se pienestä pitäen se tieto, että on jotain suurempaa ja joku tuolla ylhäällä katsoo. Ja mutta sitten se konkretisoitu sitten vasta nyt tosiaan niin 3 päivää ennen kuin mä täytin 42. Olinhan mä jengipäällikkönäkin putkassa ja muuten pidätettynä ja vangittuna rukoillut jotain, että jos tämä ja tämä juttu menisi näin ja näin, niin sitten mä voisin ajatella. Ja tuosta kaupankäyntiyritystä ja Jumalan kanssa, kun ei kauppaa voi käydä. Aivan. Sitten, että kyllä se niin kuin siemen kylvettiin jo lapsena ja aina, mä en ole koskaan vastustanut. Ja mä oon aina niin kuin lähtenyt siitä, että Jumala on, mutta kesti melkein 42 vuotta täytä, että hänellä on myös poika. Se ydin niin kuin sitä ymmärtää. Ja sitten se itse tapahtuma oli 28. marraskuuta 2007 Riihimäen vankilan suljetulla asemalla, kun mä katsoin tällainen näin itteeni silmiin peilistä ja tajusin, että minne mä oon matkalla. Mun tuomio on kadotus, että mä oon tappanut, ampunut ihmisiä ja myynyt satoja, jos ei tuhansia kiloja huumeita ja tehnyt vaikka mitä, että tuli Herran pelko ja semmoinen niin kuin selkeästi niin kuin vaihtoehdot oli aika vähissä. Sitten mä rupesin miettimään, että no miten kato, kun mä oon sakkia pelannut vuodesta 72, niin mä rupesin heti miettimään, että no mikä on nyt oikea siirto tähän kohtaan. Haru kaulaa vai mitä pitäisi tehdä? Sitten mä muistin nämä vankilalähetit, Antti Sainio, joka täyttää tekee heinäkuussa 94, niin muistin, miten ne oli saarnannut kirkossa Jeesusta, kun Anttikin oli pelastunut vaikka oli räjäyttänyt itsensä, mutta ei kuollut ja kaikki hirvipöysi oli katkennut. Niin. Kuka mut voi tästä pelastaa? No ei tullut kuin yksi mies mieleen, Jeesus, ja polvilleen vaan ja rukoilemaan, että ei siinä sen kuvempaa. Ja sit, mut valtas semmoinen niin kuin pyhän hengen kosketus. Se tuli niin kuin tuolta ylhäältä, lähti tuosta heusrajasta semmoinen lämmin sähkövirta, semmoinen ihan kuin olisi piuhat laitettu äijää kiinni ja meni tuosta pikkuhiljaa kuin kropan läpi ja korvasta. Mä tajusin, että nyt on jotain muuttunut. Tuli ihmeen kevyt olo ja mä rukoilin pitkään ja kiittelin. Ja mä nyt tehdä tuntikausia, mutta varmaan ainakin vajaan tunnin. Sitten mä niin kuin tajusin, että nyt mä oon uskossa ja mä oon sanonut kaikki anteeksi. Mikä ekana muuttui siinä elämässäni oli se, että näistä 3 murhasta, mistä mä olin nähnyt 15 vuotta painajaisia, eka oli siis 92 tapahtunut. Viikoittain ja monta kertaa viikossa, niin mä heräsin siihen, kun mut ammuttiin tai tapettiin näiden uhrien toimesta tai poliisin tai jonkun ja hirveitä tulitaista. Heräsin aina siihen, että mä kuolin, niin se on sitten, mä oon vankilassa, etten kuollutkaan vielä. Ja niin nämä loppu kuin seinään siihen iltaan, kun mä tulin uskoon. Sen jälkeen kohta 14 vuoteen, niin mä en ole nähnyt kertaakaan mitään unta näistä asioista, niin siitä mä tiedän, että Herralta mä oon nämä saanut anteeksi ja uskovat tämän ymmärtää, mutta tietenkin noin niin sanottu suuri yleisö ja uhrien omaiset ja tämä, niin eihän ne varmaan voi mulle koskaan anteeksi antaa, eikä mä sitä odotakaan. Mä edes kehtaa pyytääkään, mutta niin, sen mä tiedän, että Herra on ne multa pois ottanut. Joo. Niin. Ja se on niin kuin Jesaja 1.18 sanoo, että vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne villan valkoisiksi. Mulla ei oikein ole muuta vaihtoehtoa kuin eikä ole kellään muullakaan niin kuin luottaa vaan siihen Jumalan sanaan. Aivan. Kyllähän toi siis kuulostaa silleen tosi voimalliselta kokemukselta, että niin kuin itse on tavallaan elänyt semmoisessa elämässä, että on niin kuin koko ajan tavallaan ollut Joo. siinä uskossa ja seurakunnan yhteydessä, niin ei mulla ole semmoista niin kuin mitään isoa kokemusta. Ja sanotaan, että mitä enemmän on saanut anteeksi, niin sitä enemmän niin kuin osaa olla kiitollinen. En mä tiedä, osaako sä samaistua tämmöiseen ajatukseen? No ei osaan, mutta niin kuin ei se, kun puhutaan, että esimerkiksi nyt late on pelastunut syvältä, mutta Joonaks sun nimi oli? Joona. Joo, Joona, niin valaa on vatsassa ollut. Niin, Joo. Niin eihän se,
ethän säkään ole pelastunut sen matalammalta tai korkeammalta kuin minä. Ollaan molemmat pelastettu helvetillä, jos päästään perille. Ei kukaan pelastu sen syvemmältä että, kuin muutkaan. Että kaikkihan me pelastutaan siltä Jumalan vihalta ja kadotustuomiolta. Ollaan me sitten tehty mitä vaan, ja kun eihän syntiä eikä ihmisiä erotella. Niin on silleen väärin puhutaan ja möykätään, että joku on pelastunut niin syvältä, että kun kaikki me pelastutaan helvetillä, jos me vaan otetaan se armo vastaan. Sitten toikin, että mun vastakysymys, että sä oot ollut pienestä pitäen niissä piireissä ja kuulunut seurakuntaansa ja muuta, niin etkö mennyt edes sekaisin siinä, kun koulussa ruvettiin opettaa revoluutiota? No en kyllä muista, että olisi ollut mikään hirveän iso pihvi. Niin. Ja kun moni luopuu siinä kohtaa. Joo. Monet, kato, kun ne menee kouluun, niin sitten niille ruvetaan opettaa näitä evoluutiohöpötyksiä, niin sitten ei näe Jumalaa enää missään ja luopuu. Se on valitettavaa. Mutta joo, se on ihan totta. Sä oot kyllä siinä ihan täysin oikeassa, että yhden laulun sanoja lainatekseni, niin samalla viivalla ollaan ristiltä katsottuna. Kyllä, Että, kyllä. Että ei me siinä suhteessa kyllä erota kukaan toisistamme niin kuin millään tavalla. Ei, koska mitä Paavali kirjoittaa, me kaikki ollaan syntiä tehnyt ja ollaan niin kuin Jumalan kirkkautta vailla. Eikä Aivan. Niitä erota. Mä oon lukenut monta vuotta C.O. Rosenyksen elämänleipää kirjaa. Siinä on joka päivälle oma raamatun kohta ja selitystä vähän ja muuta. Niin tulee niin selkeästi siellä se luterilainen oppi siitä, että yksin armostaa, kun moni yrittää teoilla ja mullekin aina sanotaan, että kun mä teen nyt hyvää, että kun radio-ohjelmana käyn puhumassa, että mä teen hyvää, että mä niin kuin jotenkin hyvitän mun menneisyyttä, mutta ei sitä pysty kukaan hyvittämään. Vaikka me tehtäisiin mitä, niin ei se auta mihinkään, koska meidän parhaatkin teot sanoo sanaa, niin on likainen vaate Jumalan silmissä. Ei se niin kuin teoilla kukaan täällä pelastu. Se on ihan juuri näin. Niin. Se on sen kun vaan näin. Moni ymmärtäisi, että se on niin kuin yksin armosta ja niin kuin ilmainen lahja, niin se on niin käsittämätöntä, kun olen itse sen ottanut vastaan, että miksei ihmiset niin kuin tajua, että mitä se tarkoittaa. Kato, kun se on klisee. Sitä on saarnattu 2000 vuotta, niin ihmiset on niin, kuin niin täynnä nykyään, kun ollaan ylpeitä ja kaikki lasketaan menestys rahallisesti ja muuten, että miten pärjää, onko hieno auto ja tämmöinen. Niin tämmöiset asiat, sitten vasta kun menee huonosti, että on, tulee jotain kuolemanläheisyyskokemuksia sun muuta, niin sitten tulee Herra, voi tulla mieleen ehkä, mutta ei muuten. Näinpä. Joo, kyllä se tämmöisessä hyvinvointiyhteiskunnassa, kun tuntuu, että pärjätään hyvin omillamme, niin se Jumalan niin kuin tarpeen kokeminen voi olla aika pieni monella sitten. Kyllä. Mutta hei, livutaan tästä nyt eteenpäin, niin seuraavaan kysymykseen. Musta kiinnostava kysymys tämmöinen tuli, kun että jos nyt verrataan siis aikaa ennen sun uskoon tuloa ja sen jälkeen, niin mikä pelotti sua niin kuin ennen eniten ja mikä pelottaa sua nykyään ja miten nämä niin kuin eroaa toisistaan? Ei millään lailla. Mä en koskaan pelännyt kuin Jumalaa. No niin. All right. Mä aina tiennyt, että Jumala on, ja mä oon häntä pelännyt ainoastaan. Edelleenkin mulla on Herran pelko siinä, että jos mä niinku, en mä kyllä tarkoituksella aio vetää tästä raiteelta sivuun, mutta pelottaa, että jos jotenkin harhautus polulta vielä ennen kuin pääsee perille, niin kyllä se pitää muistaa, että mihin ollaan matkalla, ja sitten alkaa ikuisuus. Ihminen ei käsitä ikuisuutta. Nyt pitäisi valita jo tämän elämän aikana, että se ikuisuus vietetään. Ja se on ainoa asia, mitä mä oon aina pelännyt. Ja nyt niin kuin tietoisesti ja silloin vanhan laten aikana, niin sille alitajuisesti. Mä koko ajan tiesin, että mä teen väärin. Mä oon matkalla helvettiin, mutta mä en niin kuin välittänyt siitä, koska mä kyllästytin itseni huumeilla. Mä turrutin itseni ja en oikein nukkunutkaan kunnolla ja muuta. Nyt sitten selvinpäin vankilassa sitten myöhemmin, niin mua pelotti oikein mennä nukkumaan, kun ne asiat tuli sitten, niin sanotusti demonit tuli sitten yöllä aina. Et Herraa mä oon aina pelännyt kuitenkin. Vanhalla te pelkästään alitäysesti ja nyt tietoisesti. Eikä meidän muuta pidäkään sanan mukaan, mitä ihminen voi minulle tehdä, sanoo Raamattu. Näin. Korkeintaan tappaa, mutta ei voi tehdä sielua, niin kuin sekin sanoo sanaa. Mutta kyllähän tuossa se ero onneksi on, että
ennen sä et välittänyt ja nyt sä välität, että se sydämen tahto on muuttunut ja silloin sä tiedät, että ei sun sellaista niin kuin rangaistusta tarvitse pelätä. Että, niin. Et. Kyllä mä niin kuin koen oikein, että mä oon niin kuin armon alla ja mun puolesta hirveästi rukoillaan vieläkin. Ja varmaan on tullut tämän julkisuuden myötä niin kuin enemmän vielä rukoilijoita ja musta se on hieno asia ja niin kuin nöyränä. Joo. Nyt kun mainitsit tuon julkisuuden, niin siihen viittasinkin tuossa alussa, että voidaan palata vielä uudestaan, niin sen lisäksi, että monet on iloinnut tästä sun kokemuksesta ja kääntymyksestä ja että sulla on näitä rukoilijoita ja muuta, niin myöskin tämä sun uskoontulokokemus on saanut niin kuin osakseen semmoista niin kuin väheksyntää tai semmoisia pyyhkeitä, niin kuin sanoitkin siinä alussa, niin tavallaan semmoiset ajatukset siitä, että ei tuommoisella niin kuin menneisyydellä voi saada anteeksi tai ei tuommoinen kaveri voi niin kuin tulla oikeasti uskoon, niin miten sä niin kuin suhtaudut tämmöiseen niin kuin päänaukomiseen ja mikä olisi sun vastaus tavallaan tämmöisiin ajatuksiin? Mulla tulee mieleen semmoinen tarina, kun semmoinen mustalaismiesistä Ruotsin laivalla joku känniläinen tuli siihen sille keljuille mua ja moitti mua ja pilkkaa mua. Ja yksi meni niin kuin siihen kysymään, että anteeksi nyt, että kun tähän vettää tuon kaverin puolesta, niin tämä mustalainen sanoi vaan, että no ei tommoinen, että ei mulle kesä eikä talve. Että niin kuin, mä kehottaisin vaan tutkimaan Jumalan sanaa. Että kaikki Mooseksesta lähtien, Daavid, nämä, ne oli murhamiehiä enemmän tai vähemmän ja ei ole semmoista, mitä ei voi saada anteeksi. Mä oon sanonut usein tämän, sanon nyt taas. Anders Bering Breivik, tämä Norjan terroristi, joka murhasi 77 ihmistä. Jos hän kääntyisi todella Herran puoleen ja antaisi elämänsä Jeesukselle ja tulisi oikeasti kirkkaasti uskoa ja syntyisi uudesti ylhäältä, niin hänkin voisi pelastua vielä. Juuri näin. Niin, että, mutta tämä on niin kuin inhimillinen järki, hän ei sitä hyväksy. Mutta kun tämä ei olekaan mikään järjen asia, tämä on uskon asia ja tahdon asia. Moni kuin linnanjätkä, kun ne ei tule sen takia uskoa, kun ne ei koe mitään säväreitä, kun ne on vetänyt kamaa monta vuotta ja ne saa siitä aina kun olot, niin luulee, että kun tullaan uskoakin, niin pitää tulla jotain värinöitä päähän tai jotain hirveitä maanjäristyksiä, niin sitten se niin kuin estää. Kun ei tämä ole mikään semmoinen värinä asia, eikä tämä on uskon asia ja tahdon asia. Jeesus kysyy, että mitä sinä tahdot, että minä teen sinut. Siihen kohtaa vaan pitää sanoa, että pelasta minut. Hän sen tekee. Eikä hän tee sitä väkisin, meidän pitää suostua sen. Sillä mä aina kehotan näitä, jos nyt jotain tulee joskus, niin nyt tässäkin, etkä epäilee tätä munkin hommaa, niin ei mitään, tämä on kaikille avoin. Ei se, ootko kolmois vai nelois vai yksöis vai mikä murhaaja. Sitä paitsi ollaan Jumalan silmissä kaikki murhaajia. Joka vihaa veljeä on murhaaja. Aivan. Niin, että ei. Ja sitten kun ainoa synti, mitä ei saa anteeksi, joka vie kadotukseen, niin on pyhänkin pilkka. Ja se tarkoittaa sitä, että poljet maahan pyhän Jeesuksen sovintoveren. Että sä et sitä armoa vastaan, niin se on ainoa, mikä vie kadotukseen. Kaikki muut saa anteeksi. Juuri näin. Niin. Juuri näin. Ja sitten mene, äläkä enää syntiä tee. Mä oon entinen murhaaja, enhän mä enää murhaa ihmisiä. Silloin kun mä vapaudun, Iltalehdessä oli iso juttu, että kolmoismurhaaja evankelista. Niin kuin, että mä niin kuin kolmoismurhaan ja sitten samalla vähän evankelioin, niin mä rupin selkeäpä oikein naurattaa se otsikko, että niin kuin kolmoismurhaa evankelista. Tai ne ollaan ainoa kolmoismurhaa evankelista koko maailmassa, kun se otsikostahan saa sen kuvan, että mä jatkan murhaamista samalla kun mä evankelioin. Kyllä. Joo. Aika hassua. Kato, kun lehdet myy tuommoisella, jos siinä olisi ollut vain evankelista Johansson, niin ei sitä olisi klikattu. Niinpä. Niin, nyt kun siinä oli se kolmoismurha, niin se saa klikkauksia sitten. Joo, kyllä. Itse asiassa mulla oli tuossa niin ylöskirjoitettuna sellainen kysymys, mikä mulla oli myös tullut, että voiko gangsteri olla uskovainen? Gangsteri. Tavallaan, niin, tämmöinen, että Kyllähän tuolla kato, Italiassa näillä kaikilla mafiapäälliköillä, niillä on raamattu siellä vankilan pöydällä, mutta emme tiedä lukeeko niitä. Onkin nämä katalaiset, niin. Kun ne 150 avemariaa, kun sanoo, niin sitten saa anteeksi aina ja voi jatkoa. Vähän erilainen, siinä on semmoista kaupankäyntiä.
Niin. Joo, se on totta, mitä sanoit siinä alussa sitä kaupankäynnistä, että ei sillä lailla toimittaja usko, että niin kuin pitää toista jalkaa siellä oven välissä, niin sanohan sanakin, että ei voi palvella kahta herraa. Että... Ei, Remu sanoi, että Erser-reppeys yrittää istua kahdella pallilla. Joo, eli vastaus edelliseen kysymykseen taisi olla, että ei. Niin. Mutta joo, tässä oli kyllä totani, väkevää julistusta tosiaan, rakas katsoja, niin kuin huomaat, niin koskaan ei ole niin kaukana Jumalasta, etteikö Jumala voisi sinne tulla ja sanoa roomalaiskirjekin, että mikään ei voi erottaa Jumalan rakkaudesta, ei mikään luotu. Ja myöskin tulin ajatelleeksi Jeesuksen ristiinnaulitsemista, että siinähän se ristiinnaulitseminen oli niin kuin pahin mahdollinen rangaistus siihen aikaan. Ja ne kaverit, jotka siinä Jeesuksen kanssa sitten naulittiin ristiin, niin ne on sitten ollut jotain kunnon pahoja niin kuin ryökäleitä. Ja varmaan murhamiehiä, Raamattu siis sanoi, että murhamiehiä ja pahantekijöitä molemmille puolille. Joo, mutta... Toinen kerkesi katua ja tehdä parannuksia ihan muutama sekunnin minuutin korkeintaan. Ja Jeesus luvasi, eikä ollut mitään kastetta tai kirkonmenoa tai mitään, vaan Jeesus lupasi sille heti, että saat vielä tänä päivänä mukaan paratiisissa. Se on heti, nimenomaan, kun me tehdään parannus. Heti, kun me tehdään parannus, niin me ollaan Jumalan lapsia. Sehän tässä onkin, kun jengi luulee, että ne ei kelpaa jonkin syyn takia Jumalalle, että pitäisi parannella itteensä. Mä oon joskus puhunut siitä, että tämä on vähän sama, että jos mä lähden nyt käymään kaupassa tuosta kävelen ja linja-auto vetää mun yli. Ambulanssi tulee siihen, niin mä sanon niille ensihoitajille, että viekö mua sairaalaan, että mä oon liian huonossa kunnossa. Että ensin pitäisi vähän parannella, niin kuin kelpaa ambulanssikyytiin. Niin, tämäkin pitäisi ymmärtää, että ei meidän tarvitse mitään parannella. Päinvastoin, mitä huonommassa kunnossa me ollaan uskonnollisessa merkityksessä, niin sen äkkiä me pitäisi hypätä Jeesuksen kyytiin. No, muuten tulee kiire vielä. Joo. Ei toi paranteluhomma, niin se on ihan turha ajatus. Näinpä. Eli samalla lailla kuin toi... Semmoisena kuin ollaan pitää mennä. Joo. Samalla lailla kuin toi ryöväri siinä ristillä, kun oikein rikollinen pahimmasta päästä, niin saman tien, kun hän pyysi Jeesukselta armoa, niin hän sen sai. Kyllä. Late, onko sulla nyt tähän, kun sitten ruvetaan klousaan tätä haastattelua, niin onko sulla joku semmoinen niin kuin päämessage, mitä sä haluaisit niin kuin nuorille puhua? Mikä on semmoinen tärkein juttu, mitä sä haluaisit sanoa? No ihan tälleen, niin kuin on näitä Katiska-dokumentteja sun muita ollut tuossa, ja glorifioidaan rikolliselämää, tämmöistä jengiläiselämää kaikkea, niin mä nyt satun tietää, mä oon käynyt sen tien pikkupojasta, niin kuin voi sanoa, ainakin nyt Suomen alamaailman huipulla ja näin, ja tunnen näitä tyyppejä, niin uskokaa nyt, kun mä sanon, siellä ei ole ketään, joka olisi niin kuin jäänyt vanhana eläkkeelle ja olisi onnellinen. Siellä on kaiken näköistä kärsimystä, avioeroja, isät on menettänyt lapsia ja toisinpäin, ja on lusittuja vuosia vielä enemmän kuin mulla, ja jos jollekin jotain rahaa jäänyt, niin ei se ole sen arvosta. Et niin kuin mun äitivainaa aina sanoi, että kun mä esittelin joskus sille rahoja, niin että ei sillä markalla tee mitään, jos ei sillä ole siunausta. Nykyään se on euro, mutta kuitenkin. Mä haluaisin täältä tähän loppuun sanoa just niin kuin nuorisolle tämmöisen kohdan, että katsokaa tämmöinen kuin sananlaskut 28 ja 13. Joka rikkomuksensa salaa, se ei menesty. Mutta jokainen tunnustaa ja hylkää, saa armon. Eli sä et pysty mitään semmoista bisnestä tai jotain tekemään, mikä on laitonta. Ja sitten sä niinku siitä, se on ihan utopiaa. Ne aina paljastuu, kun Jeesushan sanoi, että ei ole mitään salattua, mikä ei tule ilmi. Vaikka onnistuisitkin kusettamaan yhteiskuntaa tekemään omaisuutta, niin jollain tavalla sä kuitenkin ne menetät. Eikä raha tuo onnea. Ainoa tie tasapainoiseen onnelliseen elämään on antaa se Jeesuksen haltuun. Silloin onnistuu kaikki. Kiitos. Se oli vahvaa puhetta. Joo.
Hei, tosi huippujuttu, että sulla oli antaa aikaa tämmöiselle haastattelulle ja tota, niin kiitos tosi paljon siitä ja myöskin runsaasti siunausta ja johdatusta sun elämään. Samoin. Ja hei, kiitoksia sulle, että sä katsoit tämän videon. Muista tilata tää kanava, jos et ole sitä vielä tehnyt ja tykkää ja linkkaa vaikka kavereillekin. Käy seuraa meitä Instagramissa ja kaikkea muuta sä voit tehdä, mitä tämän haluatkin tehdä. Nähdään taas ensi viikolla seuraavan videon parissa, silloin taas mielenkiintoinen vieras tiedossa. Nähdään silloin. Morjes!